Tervetuloa Tulevaisuuden teknologialaitoksen väitöshaastattelusarjaan. Ja niin tällä kertaa meillä on Erkki Koila, joka väitteli tuossa hetki sitten opetusteknologian käytöstä ohjelman apuna. Ja voitko lyhyesti kertoa ensiksi, että mistä tarkalleen ottaen väitöksessä oli kysy? Joo, ideahan on siis se, että mä väitöskirjassani puhun opetusteknologian hyödyntämisestä pääasiassa ohjelmoinnin kursseilla, mutta sitten myös osittain tietojen käsittelyn kursseilla. Ja se perustuu, sanotaanko, 8 vuoden tutkimuksiin, missä on pikkuhiljaa, me ollaan kehitetty siis Ville-nimistä oppimisjärjestelmää siinä sivussa. Tutkimusperustaisesti me ollaan pikkuhiljaa tuotu uusia ominaisuuksia ja sitten aluksi kontrolloidulla testeillä niin katsottu, että miten hyvin ne toimii, ne yksittäiset ominaisuudet. Ja sitten sen jälkeen koottu niistä malli, joka on sitten pikkuhiljaa kehittynyt, niin kuin on menty kurssi kerrallaan eteenpäin. Ja lopputuloksena esittelen sitten semmoisen mallin, jota käyttämällä me voidaan saavuttaa mahdollisimman hyviä oppimistuloksia ohjelmointikursseilla. Se on oikeastaan niin kuin pähkinänkuoressa se idea. Vähän niin kuin se, että opetusteknologia ei pelkästään ratkaise mitään, vaan ennen kaikkea niin kuin siinä on se pedagoginen käyttö, että mitä se täytyy integroida kursseille sille, että se on oikeasti tehokasta sen käyttö, siinä me saavutetaan parhaat mahdolliset tulokset. Joo. Mitä tuo mallin rakentamisen suhteen esimerkiksi sanotaan, että minkä koet erityisen haastavaksi? No siis opetustutkimuksessahan on aina haasteita, ja iso haaste on tietysti se, että kun se on ihmistutkimusta, niin siinä on tietysti niin kuin, totta kai tutkimuskohteet on sitten aina, se on siis, no pelkästään se on haastavaa, mutta siis haastavaa on tietysti myös erilaiset eettiset ongelmat. Niin kuin esimerkiksi mä näen, että opetuksen tutkimuksessa iso eettinen ongelma on se, että kun me mennään kurssitasolle, niin me ei voida esimerkiksi välttämättä oletuksena ottaa jotain tiettyä ominaisuutta käyttöön toisella vastaavaa kurssia ja jättää se toiset vastaavalta pois, niin jos aivan. Meidän olettamus on se, että se tulee parantamaan oppimistuloksia, koska silloin me asetetaan lähtökohtaisesti toisen kurssin opiskelijat heti heikompaan asemaan siinä. Eli niin kuin, tässäkin mielessä niin me aika paljon pystyttiin tietysti tutkimusryhmän kanssa niin kontrolloidulla testeillä niitä ominaisuuksia tsekkaamaan, mutta sitten loppuvaiheessa, kun tuotiin lisää, niin läheskään kaikille ei aina löydy vertailukohtaa. Mä tiedän, että se malli toimii tosi hyvin, mutta sitten esimerkiksi niin ei pysty ihan yksityiskohtaisesti sanomaan, mitkä tietyt ominaisuudet vaikuttaa, vaikka voitaisiin jättää jotain pois tai tällaista. Se on siis opetuksen tutkimuksen haaste aina. Totta kai meidän siis kurssilla olevat ihmiset on hyvin heterogeenisia taustoja, onneksi ne äänät oli aika isoja, mikä helpotti siinä, mutta meillähän tulee ohjelmointikursseille paljon meidän pääaineopiskelijoita, esimerkiksi sivuaineopiskelijoita monesta niin kuin tiedekunnasta ja muualta, mikä sitten on niin kuin aina tavallaan se, että se lähtötaso on tosi tosi vaihteleva. Tietysti niin kuin asettaa tutkimukseen myös haasteita. Joo. Miten esimerkiksi nyt väitöskirjan tuloksien soveltaminen tai käytäntöönpano, niin oletko missä vaiheessa mielet, että tällä hetkellä se Ville-järjestelmä ja muiden kanssa ollaan? Kyllä me ollaan aika pitkällä niin kuin siinä, mistä mä väitöskirjassa puhun, koska käytännössä se malli sellaisena, mitä mä olen sen esittänyt, niin on käytössä nyt meidän perusohjelmointikursseilla. Ja oikeastaan sitten varmaan seuraava vaihe on sitten pohtia, että mitä voidaan tehdä vielä paremmin mallin puitteissa, mutta kyllä mä niin kuin näkisin, että me käytetään sitä sekä meidän laitoksen kursseilla, mutta sitten me käytetään hyvin vastaavaa mallia esimerkiksi lukioille ja yläkouluille tarjottavissa ohjelmointikursseissa, mitkä on vapaasti opettajien käytössä. Et olen pyrkinyt sitten, niinku, kun olen materiaalia tehnyt, niin niissäkin hyödyntämään sitä tavallaan samaa pedagogiikkaa. Et oikeastaan sitä mallia niin paljon kuin se on mahdollista. Joo. No miten, jäikö sanotaan tälle hampaankoloon jotain sellaista, mitä erityisesti olisit halunnut tehdä, kokeillut, mutta ei ollut ehkä mahdollista tai jotain muuta? Joo, totta kai siis. Väitöskirja on aina kuitenkin semmoinen snapshotti tietystä kuvasta, ja mä luulen, että hyvin harvalla on semmoinen fiilis väitöskirjan jälkeen, että tässä on nyt kaikki mahdollinen. Tietysti se ei voi tietysti olla koskaan tarkoituskaan. Ja opetuksen tutkimuksessa niin mä näen, että joka tapauksessa jokainen mahdollinen malli on aina välitilanne kohti sitä seuraavaa mahdollista mallia. Mutta jos me puhutaan niinku spesifeistä asioista tässä mallissa, erityisesti niinku tutkimuksen kannalta, niin sanotaanko, että ehkä nythän mä puhun niin kuin oppimistuloksissa aika paljon siitä, että miten me ollaan parannettu läpipääsyprosenttia, miten arvosanat on kehittynyt ja muuta. Mitkä on yliopistotasolla tosi tärkeitä? Ne on varmaan ne tärkeimmät, koska meitä kiinnostaa se, että kun meillä tulee X määrä ihmisiä sisään kurssiin, miten me saadaan opetettua niistä mahdollisimman iso osa niin hyvin, että me voidaan päästä ne kurssista läpi. Mutta oppimiseenhan liittyy paljon muutakin kuin se arvosana ja muuta. Me puhutaan niin kuin vaikka motivaatiosta, siitä kuin kivaa niillä on siellä ja mitä ne niin kuin itse mieltää sen, niin jonkun verran olen kerännyt siis myös väitöskirjassa, jonkun verran raportoin myös erityisesti opiskelijoiden mielipiteitä, mutta myös opettajien haastattelut ja tämmöistä semmoiset, niin kuin tavallaan se yksi lähestymiskulma, mitä en ottanut siihen mukaan ja mitä olisi ehkä voinut olla siinä, jos olisi ollut paljon enemmän aikaa ja paljon enemmän tilaa. Mutta
Joo. Pitäisi tehdä sitä vaan toinen. Niin, niin tota, aina niin. Joo, kyllä. Mutta miten itse, nyt hetki on jo väitöksestä itsestään kulunut, mutta miten tota itse tilaisuus, mitä päällimmäisiä muistoja? Kyllä minulla on tosi, tosi hyviä muistoja. Minulla kävi silleen hyvä tuuri, että tämä loppukiri, niin kuin aika usein Kaijon tapana, niin oli hyvin nopea. Tämä finalisoitiin siis tosi, tosi vauhdikkaasti ja tota, satuin silti saamaan tosi hyvän vastaväittäjän, siis professori Mike Choi Englannista, joka on itselle siis silleen tuttu nimi jo tosi pitkältä. Mä muistan, mä oon itse jo gradua tehdessäni niin kuin kirjoittanut varmaan ainakin sivun kaksi niiden boss-järjestelmästä. Se on siis nimi, joka on tullut vastaan tosi usein. Mä en ole sitä henkilökohtaisesti tavannut aikaisemmin, mutta se oli hauska, että se saatiin, ja se oli kyllä tosi asiantunteva kaveri. Ja jotenkin niin kuin väitöksessä, joka tietysti on sitten, niin kuin tiedät, niin vähän semmoinen jännätilaisuus kuitenkin aina, niin se jotenkin lähti tosi nopeasti siihen, että se ei ollut siis missään tapauksessa hiilosta, mistä mä kysyin kiperiäkin kysymyksiä, mutta ennen kaikkea siinä oli semmoinen fiilis, että nyt niin kuin asiantuntijat, tai no yksi oikea asiantuntija, yksi ehkä tuleva asiantuntija, niin puhuu aiheesta. Silleen, niin kuin, ihmiset, jotka on kiinnostunut aiheesta, niin puhuu aiheesta, joka niitä kiinnostaa. Ja kyllä se oli musta hyvä tilaisuus. Mä muistan, että sit, kun se lähti käyntiin, niin aika meni jotenkin hirmu nopeasti. Se oli ohi nopeammin kuin olisi uskallut odottaa. Tuliko väitöstilaisuudessa, jäikö mieleen, muistako jotain semmoisia esimerkiksi, että tota, niin sanotte, tuliko keskustelussa esimerkiksi sellaisia kohtia, että tästä voisi jotain niin kuin jatkaa esimerkiksi, tai tuliko sellaisia kohtia, että periaatteessa niin kuin siis tutkimuksessa on niin, eteenpäin? Et esimerkiksi joo, kyllä mä uskon, että joo, tuli. Me jonkun verran itse asiassa puhuttiinkin ihan siitä, että mihin tutkimusta pitäisi, tai mihin mä haluaisin viedä tutkimusta seuraavaksi, ja mä luulen, että yksi aika luonnollinen kohta, että nythän mä siis keskityn tietysti ohjelmoinnin ja tietojen käsittelyn kursseihin, mikä toi silleen luonnollista, että se on tietysti se asia, mikä itseä kiinnostaa eniten, mutta tavallaan se mallin vieminen sitten niin myös muihin aineisiin, että mitä haasteita siinä on, niin siitä puhuttiin esimerkiksi paljon. Mä luulen, että se on yksi ihan tosi kiinnostava tutkimuskohde nyt. Joo. No sitten tietenkin perinteet kunnioittain väitöksen jälkeen oli muutakin tapahtumaa. Miten mitkä oli päällimmäiset muistot näistä? Tämä onkin hyvä kysymys. itse asiassa tosi, tosi, tosi hyvät muistot. Kävi siinäkin kauhea tuuri, että kun tosiaan niin kuin karonkkaa pistettiin pystyyn muutamassa viikossa, ehkä alle kahdessa viikossa, niin saatiin tosi hyvä tila siihen. Ja sitten ennen kaikkea se, että suurin osa ihmisistä, jotka mä halusin kutsua, niin pääsi oikeasti paikalle. Toi oli tosi kiva porukka ja oli kyllä tosi lämminhenkinen ja kiva tilaisuus. Tietysti oli itse sitten totta kai niin kuin helpottunut ja tietysti semmoinen niin kuin aika hyvä fiilis, kun oli ohi se varsinainen koitos, mutta oli kyllä tosi kiva. Joo, se on kyllä hieno tilaisuus ja semmoinen mun mielestä mahtava niin kuin perinne, mitä pystytään jatkamaan. Ehdottomasti joo. Onko se, sanotaan näin niin kuin kokonaisuutena, niin jäikö vielä jotain semmoisia juttuja mieleen, mitä tosiaan niin kuin, nyt jos jälkeenkään katsoo, niin olisi halunnut tehdä eri tavalla tai jotain semmoisia juttuja, mitä jäi silleen mieleen, että hei, että jos mä olisin voinut tässä esimerkiksi väitöksen aikana kirjan painotuksessa jossain järjestelyissä tai muissa tehdä jotain, niin olisi ollut kiva tehdä tai jotain. Varmaan suosittelen lämpimästi kaikille, jotka vastaavaa kokeita, aloittakaa vähän aikaisemmin. Tuntuu, että kaikki meni aika viime tippaan, niin kuin kirja tuli painosta silleen päivää ennen kuin deadline saada se kirjastoon ja aika moni muukin asia. Toisaalta se oli ehkä sikäli hyvä asia, että sitten juurikaan ollut semmoista aikaa, että olisi istunut missään spennaamassa sitä tilaisuutta, niin, että kaikki siinä niin juoksi edelliset kaksi viikkoa niin kovaa, että oikeastaan kun istuisi väitöksessä paikalla, niin tunnettu ekan kerran silleen kahteen viikkoon niin kuin, silleen, että ei tahtisi olla missään muualla samaan aikaan. Et ihan joo. En mä tiedä, jäikö mitään sellaista. Totta kai siis mä luulen, että tuommoiset tilanteet on aina vähän semmoiset, että jos niitä rupeaa analysoimaan kauhean tarkasti, tulee semmoinen, että miksi mä en tehnyt noin ja miksi mä en sanonut noin. Mulla oli semmoinen fiilis, että se oli, jos ei mene siihen, niin kuin, ei pohdista itsekään liikaa, niin se meni kyllä musta ihan niin kuin kaiken puolin ihan ok. Että ei jäänyt sellaista, että voi kun olisin sanonut tuossa noin tai jotain. Että totta kai siis niin kuin tutkimustasolla, väitöskirjatasolla, niin aina on semmoinen, että voi kun olisin sittenkin kirjoittanut vielä yhden artikkelin tuosta tai jotain. Niin. Mutta toisaalta väitöskirjahan on nyt sitten kuitenkin vaan se yksi etappi siinä niin, niin tutkimusuralla, ja tästä on nyt sitten hyvä jatkaa eteenpäin. Totta. Ei mitään, loistavaa, että saatiin sut tänne, ja kiitos paljon tästä lyhyestä keskustelusta. Hyvä, kiitos Johannes. Jees, kiitos Erkki.